Matin ja Tiinan treffit Suomen linnassa. Tervetuloa takaisin Simple Finnish Stories-kanavalle. Tänään meillä on romanttinen, mutta yllättävä tarina. Matti haluaa viedä tyttöystävänsä Tiinan piknikille kauniiseen Suomen linnaan. Mutta kuten tiedämme, Matin elämässä kaikki ei aina mene suunnitelmien mukaan. Tänään luen tarinan vain kerran, hyvin rauhallisesti. Kun tarinassa tulee vaikea sana, selitän sen sinulle suomeksi. Jos haluat oppia uudet sanat ja lukea tekstiä samalla kun kuuntelet, suosittelen lataamaan tämän videon PDF-oppaan. Linkki on videon kuvauksessa. Aloitetaan. Näytös 1. Valmistelut. On lämmin ja aurinkoinen sunnuntai-aamu Helsingissä. Matti on keittiössään ja tekee huolellisia valmisteluja. Hänellä on tänään treffit Tiinan kanssa Suomen linnassa. Treffit tarkoittavat romanttista tapaamista, jolloin kaksi ihmistä viettää aikaa yhdessä ja tutustuu toisiinsa. Tiina on Matin tyttöystävä. Tyttöystävä on nainen, jonka kanssa olet romanttisessa suhteessa. Matti haluaa tehdä Tiinaan vaikutuksen, joten hän on suunnitellut täydellisen kesäpäivän. Matti pakkaa suurta piknikkoria. Piknikkori on laukku tai kori, johon laitetaan ruokaa ja juomaa, kun mennään syömään ulos luontoon. Matti laittaa koriin paljon suomalaisia herkkuja. Tuoreita mansikoita, tuoreita herneitä ja Karjalan piirakoita. Karjalan piirakka on perinteinen suomalainen leivonnainen. Siinä on ohut ja rapsakka ruiskuori ja sen sisällä on pehmeää riisipuuroa. Piirakoiden lisäksi Matti pakkaa mukaan munavoita ja 2 pientä pulloa kylmää kuohuviiniä. Munavoi on suomalainen levite, joka tehdään keitetystä kananmunasta, voista ja ripauksesta suolaa. Se on paras mahdollinen levite Karjalan piirakan päälle. Lopuksi Matti pakkaa mukaan suuren punaisen viltin. Viltti on paksu peitto, jonka päälle voi istua nurmikolla, jotta vaatteet eivät tule likaisiksi tai märiksi. Nyt kaikki on valmista. Näytös 2. Suomenlinnan lautta. Matti tapaa Tiinan kauppatorilla aivan Helsingin keskustassa. He hymyilevät leveästi ja halaavat toisiaan. Moi Tiina, Matti sanoo iloisena. Moi Matti, hauska nähdä pitkästä aikaa, Tiina vastaa. Pitkästä aikaa on yleinen suomalainen tervehdys, jota käytetään, kun et ole nähnyt toista ihmistä moneen viikkoon tai kuukauteen. Matti katsoo Tiinaa. Tiinalla on aurinkolasit ja uusi keltainen kesämekko.
Tosi kiva tuo sinun mekkosi. Näytät todella kauniilta, Tiina, Matti sanoo. Kiitos. Ostin sen alennusmyynnistä juhannuksen jälkeen. Tiina vastaa ja hymyilee. Alennusmyynti tarkoittaa sitä, että kauppa myy vaatteita paljon halvemmalla hinnalla kuin normaalisti. Tiina katsoo Matin isoa koria. Mitä olet suunnitellut tälle päivälle? Hän kysyy Matilta. Mulla on piknikkori mukana. Mä ajattelin, että vois olla kiva käydä Suomenlinnassa piknikillä, kun sää on niin kaunis. Matti vastaa. Kuulostaa aivan ihanalta, Tiina sanoo innostuneena. Kauppatorilta he nousevat lauttaan, joka menee Suomenlinnaan. Lautta on laiva, joka kuljettaa ihmisiä lyhyitä matkoja. Suomenlinnan lautta on osa Helsingin julkista liikennettä, joten sinne voi mennä aivan tavallisella bussilipulla. Matka saarelle kestää vain 15 minuuttia. Matti ja Tiina seisovat lautan ulkokannella ja katsovat merta. Kaupunki jää heidän taakseen. Merituuli puhaltaa heidän hiuksiinsa. Merituuli on se viileä, suolainen ja raikas tuuli, joka tulee suoraan avomereltä. Taivaalla lentää valkoisia lokkeja, jotka pitävät kovaa meteliä. Matti katsoo lokkeja hermostuneena. Hän muistaa erittäin hyvin, mitä tapahtui Hakaniemen torilla muutama viikko sitten, kun lokki varasti hänen nakkinsa. Mutta tällä kertaa Matti on rauhallinen. Ruoka on turvassa piknikkorin sisällä. Näytös 3. Täydellinen paikka. Kun lautta saapuu Suomenlinnaan, Matti ja Tiina alkavat kävellä. Suomenlinna on historiallinen linnoitus ja Unescon maailmanperintökohde. Linnoitus on sotilaallinen rakennus tai rakennelma, joka on tarkoitettu jonkun alueen puolustamista varten sodan aikana. Se on tehty satoja vuosia sitten puolustamaan kaupunkia vihollisilta. Saarella on paljon vanhoja rakennuksia ja pitkiä, harmaita kivimuureja. Kadut ovat mukulakiveä. Mukulakivikatu on katu, joka on rakennettu pyöreistä, epätasaisista kivistä asfaltin sijaan. Sen päällä on vaikea kävellä korkokengillä. He kävelevät saaren eteläosaan alueelle nimeltä Kustaanmiakka. Siellä on suuria ruohon peittämiä mäkiä ja valtavia mustia vanhoja tykkejä. Tykki on suuri ja painava metallinen ase, jolla ammuttiin suuria kuulia laivoja kohti kauan sitten. Nykyään Suomenlinnan tykit ovat lähinnä turisteja ja valokuvia varten. Matti löytää täydellisen paikan. Se on pehmeä
vihreä nurmikko aivan meren rannalla. Nurmikko on alue, jossa kasvaa lyhyttä, leikattua vihreää ruohoa. Matti levittää punaisen viltin maahan. He istuvat viltille ja Matti ottaa ruuat esille. Kaikki on täydellistä. Aurinko paistaa lämpimästi, meri kimaltelee ja Tiina nauraa Matin vitseille. Näytös 4. Hanhen hyökkäys ja sään muutos. Matti avaa kuohuviinipullon ja kaataa juomaa 2 lasiin. Kun Tiina kohottaa lasinsa, hän katsoo horisonttiin ja huomaa jotain yllättävää. Katso, Matti, Tiina sanoo huolestuneena ja osoittaa taivasta. Nuo tummat pilvet tuolla näyttävät todella uhkaavilta. Uhkaava tarkoittaa jotain, joka näyttää vaaralliselta ja herättää tunteen, että jotain pahaa tapahtuu pian. Taivaalle on kerääntynyt suuria ukkospilviä. Matti kuitenkin vain hymyilee. Älä murehdi, Tiina. Suomen kesä on lyhyt. Ei anneta pienen pilven pilata piknikkiä. Hän sanoo luottavaisesti. Silloin he kuulevat outoa ääntä viltin läheltä. Pieni, pörröinen ja harmaa linnunpoikainen kävelee heidän luokseen. Se on eksynyt. Tiina hymyilee. Voi kuinka söpö, Tiina sanoo. Mutta yhtäkkiä kuuluu kova ääni. Se kuulostaa vihaiselta käärmeeltä. Se on sähinää. Sähinä on ääni, jonka eläin tekee, kun se varoittaa ja on aggressiivinen. Matti ja Tiina kääntyvät katsomaan. Poikasen takana seisoo massiivinen valkoposkihanhi. Valkoposkihanhi on suuri lintu, jolla on musta kaula ja nimensä mukaisesti valkoiset posket. Tämä hanhi on poikasen emo ja se luulee, että Matti on vaarallinen petoeläin. Hanhi ei halua ruokaa. Se haluaa suojella perhettään. Hanhi laskee päänsä alas, avaa suuret siipensä ja syöksyy suoraan Mattia kohti. Mene pois! Matti huutaa paniikissa ja nousee ylös. Hanhi alkaa jahdata Mattia. Jahdata tarkoittaa, että joku seuraa sinua ja yrittää saada sinut kiinni. Matti juoksee karkuun pitkin nurmikkoa. Vihaisesti sähisevä hanhi juoksee Matin perässä ja yrittää puraista Matin nilkkaa. Matti juoksee ympäri vanhaa tykkiä ja hanhi seuraa häntä, kunnes poikanen on turvassa. Juuri kun Matti pääsee takaisin viltille hengästyneenä, taivaalla välähtää salama. Ja sitten kuuluu kova jyrinä. Tiina oli oikeassa. Valtava ukkoskuuro alkaa.
Ukkoskuuro on lyhyt, mutta erittäin voimakas sade, johon liittyy salamoita ja kovaa ääntä. Vettä alkaa sataa kaatamalla Matin ja Tiinan niskaan. Näytösbiisi, tunneli ja romantiikkaa. Apua! Äkkiä suojaan sateelta! Tiina huutaa. Matti nappaa piknikkorin ja punaisen viltin kainaloonsa. He jättävät nurmikon ja juoksevat lähimmän vanhan kivimuurin luokse. Muurin sisällä on pimeä tunneli. Tunneli on pitkä käytävä maan tai kallion sisällä. Suomen linnassa on kymmeniä tällaisia historiallisia tunneleita sotilaiden jäljiltä. He juoksevat tunneliin suojaan sateelta. He ovat läpimärkiä. Läpimärkä tarkoittaa, että olet niin märkä, että vaatteistasi tippuu vettä, eikä mikään paikka kehossasi ole enää kuiva. Matin tuttu sininen villapaita painaa nyt paljon, koska se on täysin märkä. Tunnelissa on pimeää ja siellä on vähän pelottavaa. Sateen ääni kaikuu kiviseinissä. Matti on hyvin surullinen ja pettynyt itseensä. Anteeksi, Tiina. Minun täydelliset treffini menivät aivan pilalle. Hän sanoo hiljaa ja katsoo märkää piknikkoriaan. Mutta Tiina katsoo Mattia, hymyilee leveästi ja alkaa yhtäkkiä nauraa ääneen. Matti kulta, tämä on paras ja hauskin piknik ikinä. Me selvisimme maailman vihaisimmasta hanhesta ja kesämyrskystä, Tiina sanoo iloisena. He levittävät märän punaisen viltin tunnelin lattialle. He syövät Karjalan piirakoita ja juovat kuohuviiniä pimeässä, historiallisessa tunnelissa, samalla kun ukkonen jyrisee ulkona merellä. Ehkä treffit eivät menneet alkuperäisen suunnitelman mukaan, mutta niistä tuli lopulta todella romanttiset. Olipa dramaattinen, mutta romanttinen tarina. Suomen kesä on täynnä yllätyksiä sekä eläinten että sään suhteen. Kysymys sinulle. Oletko sinä koskaan vierailut Suomenlinnassa? Kerro minulle kommenteissa. Muista, että jos haluat opiskella kaikki nämä uudet sanat ja testata osaamistasi harjoitusten avulla, voit ladata PDF-oppaan YouTube-kaupasta tai Buy Me a Coffee-sivulta. Linkit ovat videon kuvauksessa. Nähdään taas seuraavassa tarinassa. Moi moi!